eniten hyötyä tästä hankkeesta on varmaan ollut just siihen niin kuin oman ajattelun niin kuin kääntämiseen, että et monet asiat on mahdollisia, kun niihin vaan ryhtyy. Ja saanut tosi paljon erilaisia näkökulmia, mitä ei välttämättä itse ole ajatellutkaan, kun on toiminut jo samalla tavalla niin kauan, niin mitä voikin tehdä eri tavalla paljon tehokkaammin ja että on niin kuin erilaisia apuvälineitä niihin jo olemassa, että sen kuvaan hyödyntää. Ihan valtavan monipuolinen hanke. Se yllätti meidät tosi positiivisesti. Ja se semmoinen kannustava ilmapiiri ja sparraus, mitä on ollut koko hankkeen ajan. Me ollaan saatu siitä valtavasti digitaalisuuteen ja vastuullisuuteen uusia toimintamalleja ja nimenomaan niitä tulevaisuuden suuntaviivoja. Ja sen lisäksi ne kaikki yhteisön yhteiset työpajat. Hankkeen hieno puoli oli se, että siellä oli eri alojen eksperttejä, jotka tiesi heti, että tämä ei juttele tämän kanssa. Tämä kassajärjestelmä ei voi toimia noin, koska se ei tunnista tätä. Ja me löydettiin tosi nopeasti ne sellaiset kulmakivet, mitkä pitää saada kuntoon. Minulle yrittäjänä hyötyinä toisten yrittäjien tapaamisen, eli tällaisen vuorovaikutteisuuden ja sitten keskustelut, miten joku toinen on toteuttanut juuri tietyt asiat ja miten minun ehkä kannattaisi ne tehdä. Pelkästään jos se on ollut niin kuin tosi tärkeää, että saatu niin kuin näkemyksiä tämän meidän oman kuplan ulkopuolelta. Suurin onnistuminen meillä totta kai on ollut se Sustainable Travel Finland-ohjelman suorittaminen onnistuneesti ja sitten ekokompassisertifioinnin hankkiminen, että se nyt ihan varmasti kaikille tulee niin kuin päällimmäisenä mieleen, että hyvin konkreettinen asia, mikä sitten on jalkautunut hyvin vahvasti osaksi meidän arkea tässä projektin aikana.